Se on kuulkaa semmoinen homma, että valinnanvapaus on 7 luodilla ladattu revolveri, jolla kohtalo pakottaa pelaamaan venäläistä rulettia. Tällaisen sijaan on 23 minuuttia ohjelma, jossa ammutaan omaan nilkkaan. Hän on Jussi Heikelä ja minä olen Arto Koskelo. Tervetuloa mukaan. Aika harvinainen tällainen 7 laukeava revolveri, varmasti venäläisvalmisteinen. Niin, yleensä ne on. Epäilen. Se oli vähän niin kuin se vitsi siinä. Niin, okei. Siinä oli juju. Ja sulta, kun ei mikään mene ohi, niin sä heti tartuit siihen. Niin. Mä oon kyllä nähnyt kerran 8 laukeavan. Onko sellaisia? Mä haluun nokittaa, joo. Okei. Okay. Joo. Hei, tänään puhutaan viihdetaiteilija Pertti Spede Pasasesta ainakin tuohon alkuun. Lenita Airisto itse on päättänyt nostaa Pertin kepin nokkaan. Niin toinen on kuollut vanhuuteen ja toinen ei. Niin, en tiedä. Perttihän lähti sinne golfkentälle, etteikä se vanhuuteen lähtenyt vaan. Niin joo, hän oli 70 jotain. Niin. Mutta joo, aika karuja juttuja nyt tullut tässä ihan viime päivien aikaan. Jotenkin Vaisto sanoi, että se ei ehkä ihan jäättää hänet, että yleisesti ottaen nämä lähtee tuolla tavalla sitten paisumaan. Mutta puhutaan sitten kohta lisää. Mä ensin haluaisin esitellä sulle semmoisen tyylin, mikä Financial Times. Tiedätkö Financial Timesilla on How to Spend It-osio? En tiedä. Se on sellainen arvovaltaisen talouslehden osio, missä esitellään kaikkea helvetin kallista, niin, joka on normaalin työssäkäyvän ihmisen ulottumattomissa. Mutta jos sä oot iso rikas, niin Financial Times esittelee, se puhuttelee sua niin kuin sellaisena, sanoo, että käytä rahasi tähän. Mikäli sulla on oligarkin massit, niin tässä olisi tekemistä. Kyllä, juuri näin. Nimittäin okay. Financial Times mukaan joka pojan ja tytön on otettava 2022 haltuun niin sanottu safariluukki. Ja asukokonaisuuteen kuuluu muun muassa Antoni Vaccarellon suunnittelemat shortsit, jotka maksaa 3315 puntaa. Sekä aito Rolex. Onko hyvänäköistä kuosia? Katsotaan, laitetaan tuohon ruudulle se, niin siinä. Okei, vähän tosiaan safariluukki näyttäisi olevan. Siinä on tuollainen valkoinen siirtomaaherra. Niin vahvasti läsnä. Tämä on niin aitoa, tiedät se kolonialismi. Tosi tuohon, kun kasvattaa parran tuolle hefelle, niin sehän voisi tehdä vallankumouksen Kuubassa. Niin, mä katsoin kanssa, että vähän kastrohenkinen, ehkä militantti asu sinänsä, mutta hyvin silkkisen näköistä, eli vähän tuollainen poshimpi Fidel Castro. Nätti tuommoinen ranskalaistyylinen kaulahuivi tuossa, ja siis asu varmaan maksaa sen 100 000 euroa, vaikka sitä nyt ei niinku tavis se omilla silmillään huomaa, mutta varmasti on taas käytetty rahat hyvin. Kyllä. Financial Timesin ohjeiden mukaisesti. Kun mietitte siis, mitä päälle Rovos-reilille, kun ensi syksynä lähdette, niin tossapa hyvä vinkki. Mun kaveri kävi vetämässä muuten siellä, sen verran jahdataan paskaa tähän alkuun tuosta safarista, niin sehän sunkin pitäisi käydä tekemässä se Rovosreilin reissu. Kuulemma Big Five pitäisi käydä bongaamassa, eli kaikki nämä isot elukat. Mutta oliko sun kaveris nähnyt yhtään eläintä? Oli, elefanttikin kävellyt leirissä, jumalauta yölle. Kato vaan. Juu. Joo. Siinä norsun olivat kohdanneet yössä, mutta siis konsepti, joka on yksinkertaisuudessaan hieno. 5-tähden juna vanhaan, sellaiseen vähän niin kuin viktoriaaniseen henkeen, helvetin posh juna. Sherlock Holmes tai mikä Phileas Fogg, tämä matkavaama Jules Vernen kirja. Ja tällaiset hahmot voisi hyvin olla siellä. Siellä voisi ehkä myös tapahtua joku Agatha Christie-tyylinen salamurha. Kylpyammeessa, joka sekin on jossain junavaunussa tietenkin. Mutta siellä syödään siis todella niinku Romanovit henkeen junavaunussa silleen, että kaikki kimmeltää hienosti. Ja sitten matkalaukut tulevat kai linja-autoilla, jotka tuodaan aina, kun juna pysähtyy johonkin, niin tulee erikseen bussit, mistä kaivetaan esille sitten rikkaiden matkalaukut. Ja joka hyttiin kuuluu miespalveli, joka silittää sanomalehden. Financial Times Suomessa. Okei, hyvä. Se silitetään siltisraudalla, että se on täysin rypyt. Joo. Mennään sinne. Se on ehdottomasti hei tässä ihan just näppäimillä. No jos pitäisi valita toi, tai sitten se Etelämantereen reissu, joka sekin maksaa tosi paljon. Mutta jos on tosi kylmä ja jotenkin hyisevää ja jotenkin niin kuin tiedätkö, se voi olla inhottava reissu. Niin mä luulen, että tämä Afrikan vallottajan elkeen junalla meininki, niin se saattaisi niin kuin sopia mun pirtaan. Siinä voi tietysti istuskella lehtikädessä. Ja lisämaksusta voit ampua leijonia savannilla. Kisko samppana ja sitten kädessä ammuskella niitä uhanalaisia eläimiä. Se on ehkä mun tyyli. Joo, kyllä näkisin kanssa. Mutta sitten, jos mennään Pertti Pasaseen. Spede Pasaseen. Mä en jumalauta arvannut tässä vielä viikko takaperin, että
vetävät tuolla tavalla speden vessasta alas. Joo, nyt täytyy muistaa, että puhutaan tosiaan kuolleesta ihmisestä, niin tämä on, niinku, on vaikea niinku keskustelu, tämä on vaikea aihe, mutta toi, mitä nyt on lehtien välityksen lukenut, kyllä se vähän vaikuttaa, että siinä saattaa kuule jotain ollakin, miten se sanotaan, että ei savua ilman tulta. Mulla on vähän sellainen olo, kun mä luin tästä, kun mulla oli, kun Harri Kirvesniemi jäi kiinni dopingista. Oli sellainen fiilis, että nyt kaatuu patsas, että tämänhän ei pitäisi olla mahdollista. Niin, ikävällä tavalla. Ja ei arvannut varmaan niin kuin viihdetaiteilija itse, että 20 vuotta, yli 20 vuotta hänen lähtösen jälkeen, niin syntyy nyt tällainen kalabaliikki. Ja ottaa vielä huomioon, että kuitenkin MeToostakin on aikaa jo, mitä pyöreästi 5 vuotta suunnilleen. Eli sekin on ollut tässä aika pitkään jo. Tässä on lyöty mankeliin näitä nykytekijöitä, ehkä suurin niistä Aku Louhimies, joka ei edes... ollut MeToo-keissi. Niin. Siis tämä mun vaikutelma on se, että Suomessa suut pysyi supussa. Ruotsissahan tuli iso jonkin sortin hyökualto, joka muuttikin asioita. Mutta Suomessa musta tuntuu, että aika pitkälti ihmiset on pitänyt omana tietonaan nämä tällaiset keissit. Ja sitten se Louhimies vähän niin kuin joutui tietynlaiseksi syntipukiksi. Kuka ties hänen ohjaamistavoissaan on vikaa. Tai ehkä hän on ihmisenä mulkku. Mutta eihän siihen liittynyt seksuaalista ahdistelua mun ymmärtääkseni siihen keissiin laisinkaan. Ei. Ja silti siitä puhuttiin MeToo-tapauksena. Mikä on pistänyt vähän miettimään, että olisiko siinä nyt ollut niin kuin pieni mahdollisuus, että Louhimiestä kohdeltiin pikkasen kaltoin. No vissiin. Sitten siellä soittelee erilaiset virkaa tekevät toimittajat BBClle, että täällä on tällainen meidän MeToo-tapaus, niin lähtee duunitalta. Ja... Koska todellisia MeToo-tapauksia, niitähän riittää. Ja tämä on nyt taas se osoitus siitä, että se on tietyllä tavalla ollut niin kuin maailman tapa. Ja sitten kun puhutaan, että patriarkaalisuus sitä, patriarkaalisuus tätä, niin tuossa se ilmenee. Toi on sitä, että sulla on vanha Uggelson, jolla on valtaa ja rahaa. Ja sitten se rupeaa olemaan kuitenkin niin gubbe, että se ei enää saa itseään 40 vuotta nuorempia daameja, niin se keksii tuollaisen casting couch-tyylisen jutun. Tämähän on hyvin samankaltainen tarina kuin Weinstein. Niin, on. Paitsi, että mua niinku koskaan lakkaa hämmästyttämästä, vaikka nyt sitten Weinsteinin kohdalla tai nyt tässä esimerkiksi, tai Ron Jeremy, tämä niin kuin yksi ikonisimmista pornotähdistä, ne viikset, ne on painettu tuohon konekipullonkin, rommipullon kylkeen ja mitä kaikkea. Niin, ei enää. No ei, mutta mulla taitaa muuten vielä olla, jos haluat sillä kuvalla, niin kiellettyä juomaa. Niin, ei, mutta se valmistus siis lopetettiin. Joo. Sitähän sensuroitiin Suomessa. Sen takia, että katsottiin, että se edistää alkoholin myyntiä, mutta se on eri keissi. Nyt se on mun ymmärtääkseni lopetettu koko juoma sen takia, että Ron Jeremy on matkalla vankilaan. Mutta siis se, että jos ajattelet niin kuin Spede Pasanen, Suomessa kansakunnan kaapin päällä, käytännössä kaikkien rakastama viihdetaiteilija, hänellä todella oli niin kuin valtaa, ja mies, jolla on valtaa ja kuuluisuus, hän on hauska suustaan, sosiaalisesti hyvin kyvykäs ja näin, niin mun järkeilyn mukaan tämän pitäisi olla niin kuin keskimäärin sellainen, millä naista kaatuu. Sellainen resepti ilman, että sun tarvii alkaa, niin kuin, että hei, tuutko meille palaveriin ja vedäs noin päälle tuosta noin. Ja niin kuin ilman juonittelua. Annas mähän katon sua. Joo. Niin. Että siis minkä takia, sama juttu, tämä Ron Jeremy, että kun vähän niin kuin päivätöissä saa penaalia ihan just niin paljon kuin ikinä jaksaa laittaa, niin minkä takia sun pitää veivaa jotain siihen päälle tai sekoilla jotain tällaista. Niin kuin, mä en ymmärrä. Vaikea käsittää, mutta mä näen, että tässä on tietyllä tavalla sellainen niin kuin 90-lukulainen käsitys maailmasta murtuu törmäyksessä todellisuuden kanssa. Nimittäin silloinhan oli sellainen ajatus, että jos sä teet skitsoa musiikkiin, niin se on niin kuin enemmänkin todistus siitä, että sä et ole skitso. No sit sulla on Marilyn Manson, mistä on käynyt ilmi, että hän on just niin häiriintynyt kuin mitä hänen musiikkivirassa. Meidän sukupolvi, säkään et hyväksy tätä argumenttia sen takia, että me todella kasvettiin ajattelemaan, että jos joku tekee pornoa, niin sit se ainakin osaa kohdella naisia kunnioittavasti. Vaikka eihän tossa ole mitään varsinaista logiikkaa. Tiedätkö, mitä tarkoitan? Ja nyt yksi kerrallaan on käynyt ilmi, että asiat onkin aika suoraviivaisia. Et Ron Jeremyn kaltainen jätkä voi hyvinkin olla joku takahuone
raiskaaja. Ei, siis... Spede Pasasen kaltainen hahmo voi ollakin jotain muutakin kuin mitä me on tähän asti tiedetty. Niin, perinteisestihän se on ollut niin, että... Tai Harri Kirvesniemi voi käyttää dopingia. Siis jos joku käyttäytyy aggressiivisesti, niin se on yleensä joku sellainen tangulaulaja, joka vetää silmät kiinni rakkaudesta. Eikö niin? Se on takahuoneessa. Aivan hirveä sika ja väkivaltainen ja kaikkea. Ja sitten sä tuot pahimmat örrimörjäiset tuolta Tuskan Bäkkäriltä, niin vetää savoksi jotain hauskaa läppää siihen väliin. Eli niin kuin, joo, mutta ei toi tietystikään, toi sinänsä mikä on alibi, että teet raskasta musiikkia tästä syystä. Noi ei ainakaan palvo saatana, kirkko palaa. Ei jumalauta, ne oikeasti taitaa. Mutta kun mä en ole niinku koskaan, siis tällainen niinku kloriformilla naisten iskeminen, niin se ei vaan ole mahtunut jakaukseen. Mikä... Bill Cosby, ehkä pahin esimerkki. Joo. Mikä on, siis että tuossa on pakko olla jotain muuta kuin, että se ei ole kiinni siitä, että löytäisi seuraa tai löytäisi naista. Että väittäisin, että Spede Pasasen oven takana on kyllä ollut varmaan ihan loppuun asti kyllä jengiä, jotka niin kuin olisi valmiita tekemään kaikki temput, jos vaan niin kuin... Ehkä vähän enemmän hänen omaa ikäluokkaansa. Kuin... No ehkä niin. Jossain kohtaa no, tietyt rajat tulee vastaan ja siinä kohtaa pitää varmaan tota... No joo. Koska mutta mä sanon vaan tämän, että siis mun mielestä niin kuin, se on suora sukasta, että sä sanot, että hei, mä oon perversi, toivottavasti säkin oot perversi, voitaisiin keksiä jotain perversi yhdessä. No. Kun, että hei, tule tapaamiseen... Tarjoan sinulle töitä. Just näin. Ja sitten kolmen lauseen jälkeen on selvää, että mä olen perversi, mutta tiedätkö, niin kuin, mähän en vaan taju. Siis sen on pakko olla joku muu syy kuin sen se seksin on, saaminen. Se on valta. Ihminenhän saa kiksit myös vallasta. Ja sitten kun se vallasta saatava kiksi menee seksuaalisen gratifikaation kanssa. Gratifikaatio? Sanoitteko todella gratifikaatio? Tyydytyksen kanssa yhteen, niin siitä syntyy sellainen... volatiilikoktaili. Niin. Tuohon kun ripaus vielä sadismia, niin sitten ollaan tekemisissä sellaisen ihmishirviön kanssa. Mutta tuollakin kombinaatiolla varmaan päästään jo aika pitkälle. Mutta tosiaan, mä haluan vielä painottaa, että kun ei tässä nyt tiedä, mikä on totta ja mikä ei, niin mä en halua antaa sellaista mielikuvaa, että me tässä ohjelmassa esitettäisiin, että me tiedettäisiin yhtään mitään mistään, mitä tulee Pertti Pasaseen. Joo, ja sitten se, mikä on... Niin kuin... Paskapuoli on se, että tietysti hän ei pysty siihen enää mitenkään sanomaan omaa kantaansa tai omaa versiota, eikä häntä välttämättä ole niin kuin muutenkaan sit ihmiset puolustamassa. Koska tavallaan mä inhoon tätä keissiä, missä huudetaan vain julkisesti näitä syytöksiä ja sitten ei edes ole tarkoitus käydä mitään oikeutta. No juuri siitä. Tämä. Niin, tämä on aina vähän troublesome, mutta sanotaanko sen verran vielä Lenitasta tähän nyt, kun Lenita tosiaan tuli kirjan kanssa ulos ja tämä oli yhtenä osana siellä kirjassa sitten kerrottuna tämä miten hän oli lyönyt Spedeä munille. Kun hän oli toimistossa alkanut lähentelemään ja näin, Katariina Souri kirjoitti sitten omaa someensa, oman version, niin siellä kävi Katja Stoll, juontaja hänkin, kertomassa, että niin, että Lenitankin toimia voisi vähän katella, että Lenita on muun muassa kohdellut omia mallejaan aivan ihmisarvon vastaisesti aikanaan, vaikka kuinka kauan, että Lenitallakaan, että nyt jäämme odottamaan, milloin joku kirjoittaa Lenitasta paljastuskirjan, kuinka hirveä hän on. Oliko hän, siihen aikaan puhuttiin mannekiineesti, oliko hän myös miesmannekiineen? En tiedä. Itseään nuorempia miesmannekiineen. Tarina ei kerro, mutta tällainen hauska episodi vaan, että kun, jos puhuttiin tuosta louhimiehestä tuossa ja kuinka hän kohteli ihmisiä, niin en mä tiedä. Nämä on mielenkiintoisia, sit kun näitä ruvetaan revittelemään kaiken kansan nähtäville näitä, mitä joku sanoi joskus, ja mulle tuli paha mieli kyllä, siitä, kun joku sanoi näin. Ja... Toivotaan, että totuus nousee pintaan. Sitähän tässä niinku peräänkuulutetaan itse kullekin, että et lopulta olisi jonkin sortin ymmärrys siitä, että mikä nyt pitää paikkansa ja mikä ei. Mm-hmm. Mutta voitaisiin siirtyä keskustelemaan ajankohtaisesta keissistä, nimittäin Eurooppaa uhkaa ennennäkemätön pakolaiskriisi, joka on täyttä häkää jo käynnissä. Niin, Ukrainasta omien tietojeni mukaan on pyöreästi 2 miljoonaa ihmistä lähtenyt.
2 miljoonaa, ja sehän on ihan järkyttävä iso luku. Ei sitä tarvitse ruveta vertailemaan Suomen asukaslukuihin ja näin edelleen, mutta jos muistat tämän 2015 pakolaiskriisin, joo, niin silloin 1,3 miljoonaa. Ja oltiin aivan kusessa. Aivan kusessa. Maanosa meni ihan sekaisin. Nyt on jo 2 miljoonaa, ja sota on käyty pari viikkoa, tai mitä sitä nyt onkaan. Tämä voi niinku äityä tästä aivan niin kuin ennennäkemättömän kokoiseksi inhimilliseksi tragediaksi. Ja Puolaan niitä on vissiin eniten nyt sitten rajan taakse tullut. Näin mä ymmärsin, että suurin liike on mennyt siihen suuntaan. No nyt kun tulee tämmöinen iso seisminen shifti, kaikki palikat rupeaa muuttumaan, niin yksi, johon tämä on vaikuttanut selvästi, on ollut Puola. Me muistetaan toi Lukashenkon hybridioperaatio, missä yritettiin saada ihmisiä rajan yli, ja Puola oli sitten kovaa vastaan, että tänne ei tule kukaan. Kyllä. Puolaa soimattiin. Ja ennen tätä, niin Puola oli soimattu siitä, kun he lähti romuttamaan vähän oikeusvaltioperiaatteitansa. Ja ei oikein niin kuin Brysselin mielestä enää toiminut sillä tavalla, kun kypsä länsimainen niin maan pitäisi toimia. Niin Puola on saanut siitä aika paljon shaibaa. Mutta nyt tilanne on se, että Puola kantaa vastuuta siellä rajalla. Ja he ei ole sulkenut rajoja ukrainalaisille, vaan he on ottanut heidät vastaan. Niin tämähän muuttaa nyt tätä EU:n sisäistä dynamiikkaa. Voitaisiin katsoa yksi tämmöinen pikku klippi, missä on tämmöinen puolalainen europarlamentikko, joka vähän tuossa soimaa. Annas pyöriä. Tuossa on alla tekstit englanniksi, katsotaan. Ona wykorzysta te pieniądze w złym celu. I zamiast wstrzymać deal z Putinem, wy co robiliście? Mściliście się na Polsce. Policzyłem. 41 debat i rezolucji uderzających w Polskę w tej kadencji. Między innymi za co? Za nieprzyjmowanie uchodźców. I co dzisiaj powiecie? Pokazujemy wam, czym różnią się migranci od prawdziwych uchodźców, których wytrzymacie zresztą w jakichś upokarzających obozach, a my prosto z granicy przewozimy do naszych domów. Prawie milion takich osób. A wy zamiast pomóc Polsce, dalej płacicie w tym czasie 600 milionów euro dziennie Putinowi. Pahoittelut Spotify-kuulijoille. Toivottavasti ymmärrätte Puolaa. 600 miljoonów dziennie. Parlamentaarikko on tässä. Mä yritän keskittyä, että mä luen noita tekstejä. Voin sanoa, että ei hirveästi ja kasetille kyllä. Hän on hyvin kiihtynyt siitä tavasta, millä ensin on Puolaa kohdeltu ja nyt tällä hetkellä sitten Saksat ja muut isot maat. Ilmeisesti jopa miljardi päivässä menee noihin energiakuluihin, kun hinnat on noussut. Tässä mainitsi 600 miljoonaa. Puhutaan valtavista summista ja niillä sitten ylläpidetään sitä sotaa, mikä syöksee siviilit liikenteeseen ja päätyvät sitten Puolan puolelle. Ja tästä itsestään selvästi tulee koko EU:n kokoinen kriisi. Tämä ei tule jäämään järeisiin maihin. Okei, jännä juttu. Sinänsä, että Puolalla on pikkasen erilainen ääni kellossa nyt näiden pakolaisten suhteen, kuin mitä sieltä Syyriasta silloin tuli mutkan kautta. Mikähän siinä saattaisi olla? En oikein yhtään pysty arvaamaan, mutta ilmeisesti he kokee, että ne on, no, jossain määrin helpommin vastaanotettavia. Niin, vaikka ne edustaa kerettiläisiä, edustavat itäistä kirkkoa, puolalaiset on hartaita katolilaisia. Se on totta. Palvovat samaa ristiä kuitenkin, mutta se täytyy sanoa niin kuin Puolan hyväksi tai ylipäätään kaikkien niiden hyväksi, jotka suhtautuu kriittisesti ajatukseen, että tulee miljoona ihmistä Lähi-idästä versus ovat avoimia pakolaisille nyt tässä Ukraina-tilanteessa. Se ei ole pelkästään se, että he on eurooppalaisia. Vaan kyllähän se niin kuin meininki, mitä sieltä silloin 2015 tuli, niin oli lähinnä nuoria miehiä. Nyt suuntaan toiseen suuntaan, eli ukrainalaiset palaa maailmalta sotiakseen, puolustakseen isänmaataan. Ja ihmiset, jotka sieltä pakenee, on perheitä, naisia, lapsia. Siinä on, se demografia on erilainen ja se täytyy tunnustaa. Hei, se mun täytyy kyllä ihan nyt rehellisesti vaan sanoa, että kun tämä hyökkäys alkoi, siitä on nyt reilu pari viikkoa tai jotain, mitäköhän siitä olisi ehkä, onko sitten 24. päivä? Joo, pari viikkoa siitä on aika pyrsti. Mä en niinku ikinä arvannut sitä etukäteen, että kuinka veljeskansaa me ollaan näiden ukrainalaisten kanssa. Että kun meistä tuli yhtäkkiä, me ollaan niinku kaikki jotain ukrainalaisia. Meillä on täysin samat arvat. Joo, ja siis, mutta tämä tuli mulle vaan niinku yllätyksenä. Suomalaisillekin peruskoulussa opetetaan, että sovhoosin kassasta saa varastaa. Joo. Ja ukrainalaisilla ihan sama sääntö. Meillä se vaan tehdään erilaisten järjestöjen kautta. Mutta siitä puhutaan siitä maasta, että se on maailman korruptuneimpia maita. Ja sitten, koska Itäblokissa niin aika useat maat on niin kuin meidän mittapuulla erittäin korruptuneita,
että tämmöinen veivaus on niin kuin enemmän sääntö kuin poikkeus. Tuli vaan mieleen, kun olin siellä Kiovassa ja siellä Tšernobylissä. Niin, sä oot käynyt siellä. 5 vuotta sitten, juu. Niin muistan, yökerhossa juttelin sitten yhden ukon kanssa, kun mä taivastelin sitä, että miten helvetissä teillä voi olla niin kuin $300 keskimääräinen kuukausiansio. Ja sitten mä tivasin sitä siltä, ja sitten sitä ei niin kuin jaksanut siihen hirveästi mitään selittää. Sitten kun mä jatkoin sitä inttämistä, niin se oli yhtäkin näin, että niin siis, etkä sä nyt oikeasti kuvittele, että me eletään täällä $300 kuussa. Tietenkin jokainen täällä nyt veivaa jotain. Niin, se oli niin kuin verotettava tulo. Niin, se on se, mikä ilmoitetaan valtiolle, sit koska valtiohan on vihollinen. Sitten ihmetellään, kun moottoriteet on kuoppasia, niin kuin ne on muuten Suomessakin. verokiila on vähän toisenlainen. No, Destian hilloja on nyt säädetty. Ukrainassa niin kuin tuntuisi olevan vähän sellainen ilmapiiri, että ensinnäkin se on niin kuin Neuvostoliiton mädättävä. Se oli niin kuin ydinalue ja se on ihan siis säpäleinä se maa sen kokeilun jäljiltä. Mutta siellä on ollut sellaista tietynlaista tahtoa, etenkin tämä nuorempi sukupolvi on ensin Maidan 2004 ja sitten tämä Krimin valtauksen myötä 14, nyt 22, niin on niin kuin selvää sellaista niin kuin hyvää kulttuuritahtoa, joka suuntautuisi länsimaiden suuntaan, että he haluaa kääntää sen Ukrainan laivan suunnan, mutta se on vaikeaa. Siellä on oligarkit, jotka pitää valtaa. Siellä on hyvin korruptoitunut poliisi ja tuomiolaitokset. Kaikki on vähän sille mullimalli. Mutta sen hyvän tahdon ilmauksena ehkä tämä Zelenskin presidenttiys. Hänhän tuli valtaan sanomalla, että nyt riittää. Että me valitsemme toisin. Me valitsemme, että me haluamme Euroopan unionin jonain päivänä niin kuin ei hävetä matkustaa maailmalla ja sanoa, että mä oon Ukrainasta. Niin tällainen tahto heillä on ollut. Ja vaikka se maa on edelleen erittäin korruptoitunut ja näin, niin mä luulen, että tämän 2 viikon jälkeen jo, kun he lähtee maailmalle, niin ei heitä enää hävetä. Joo, selkään tulee taputtelua ja salettiin, joku bissekin tarjotaan aina välissä ja näin poispäin. Ukrainan maabrändi on syntynyt uudelleen. Hei, arvaapa muuten, mikä maa tässä lopulta tulee keräämään hedelmät, kun sanotaan, että tämä touhu nyt jatkuu tässä ja mä veikkaan, kun kyse on Heikelän Jussista, Kiina. Ei. Ei. Ei, se olisi ollut sun vastaus. Amerikan Yhdysvallat. Ai! Siis siellä kuitenkin Bidenin suulla huudettiin aika kovaakin ennen tätä konfliktin syttymistä, ja jotenkin tuntuu, että he halusivat pitää sitä niin kuin framilla koko ajan. Miksi ei pitäisikin? Ja nyt sitten he varoo tikulakaan koskemasta tähän herhiläispesään tällä hetkellä. Mutta heillähän on ollut yleensä tapana siinä vaiheessa, kun rauniot savuaa, niin tulla sitten paikalle ja ilmoittaa, että hei, meihin voitte luottaa. Vähän Marshall-apua rikotuista leluista. Hei, tähän loppuun totean vaan, että et kohta täällä on paljon ukrainalaisia myös täällä Suomessa. Valmistautukaa siihen. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.